No niin, nyt testaa. On vaikea nukahtaa kesken eräisen päivän jälkeen. Kun jäi jotain sanomatta, toimeen tarttumatta, kirjeesi lukematta anteeksi. On helppoa nukahtaa toimen täyden tavallisen päivän jälkeen. Mukavia muistellessa Kuutamon kutsuessa kirjoitan reittiäni seikkailuun. On unessani vanha tie. Siellä hevosvankkuri sinua vie. Pelloille, kukkuloille, minne lie. Sellainen on minun uneni tie. Kuuntele varovasti, matkate sinne asti, missä kaatuu koko lasti lammikkoon. Ajattele sekavasti, selviätte auttavasti, urheasti ojaan ja allikkoon. On helppoa unohtaa, mitä viime yönä unessa jäi. Ja tänään on kaikki väärinpäin. Tai hei, me uudettiin kokonaan ne soittimet. Totta. Mitä me piti sitä hakea? Kyrulainen. Lähetään takaisin. Joo.